ajattelin, että se oli semmonen niinku, että tätä kautta sä voit niinku päästä alas täältä. Eikö sun pitää hypätä tosta? Tosta noin. Tai sitä toista. Kun sä liikut. Kummastakaan pitää tässä hypätä? Mä veikkaan, että tosta noin pitää hypätä nyt. Ekasta vai? Niin. Näin. Näin. Äänet ei vaan kuulu. Tipahuksista. Mitä? Ei mitään huittavaa toitte. Oliko se nyt se ovi, mikä avautuu? Kuule. Just se ovi. Varmaankin. Mä ainakin uskoisin, että se on se ovi. Sinne mä ainakin nyt menossa katsomaan. Hmm. Mä oon nähnyt meistä mitään muita ovia. Oho. Eiks ne täällä... Joo. Nam nam. Vettä. Tuosta mennään automaattisesti sen veteen. Mm-hmm. Mitä tässä nyt oikein on tarkoitus tehdä? Tuonne ei pysty kiipeämäänkään. Pitäis kuitenkin koittaa hypätä tonne? Just noin. Hetkonen. Joo. Se ampuu aina 2 panosta kerralla. Joo. Tuonne pitäisi jotenkin hypätä tosta vai? Miten? Pitäis mun niinku liukua tuota ihan tota reunaa ja koittaa siitä sitten niinku taivuttaa itteni tuonne tai jotain. Okei. Katsopas taakse. Tuossa menee tuonne reuna. Pitäisikö mun liukua takaperin ja koittaa X:lästi tarttua sinne, niin kun mä tipahan niin tuohon reunaan? Ehkä. Se on varmaan mitä mun täytyy tehdä. Näin monta tuntia ja vielä monta peli jaksaa yllättää mekaniikoillaan. Uusia juttuja keksimään. Aika hyvä. Lisää vettä. Avain. Mihinkään se sopii varmaan siihen oveen, muistat sä? Ei. En mä kyllä muista mitään ovea, missä se avaimen reikää on. Noin.
Eikä joku osa näistä äänistä olisi hävinnyt tässä tai jotain. Ei mulla kuin toinen puoli vaan. Oho. Tuliko se yhtäkkiä paljon niinku enemmän ääniä tähän peliin yhtäkkiä? Mm. Vieläkään. Rikkaampi äänimaailma ilmestyi tähän peliin. Ei siis, tuohon kun pitäis mun vaan hypätä. Varmaan se on se juttu. Ei tuntu siltä. Nekin ehkä toinen tallentaa tohon kohtaan seuraavan kerran, että mun tarvitsee uija joka kerta tonne hiivetä. Niin. Mennään. Sitten se onnistuu ekalla. Parempi niin. Noin. Taas vipu. Ei. Ovi. Tää. Missä se vipu? Tässä on tää avaimen reikä. Mhm. Ensikin on paniikki. Ihan hyvin. Vähän mörkö sieltä ryömii. Tuommoinen mörkö. Arvasin jotenkin. No niinku yksi vihollisista helpoin, mitä tässä on mennessä tämmössä tullut, niin on noi tyypit. Gepardit on vaikeampia, tai siis panterit. Ne kuitenkin. Jes, ankki. Viimein. Mä oisin jonkun nopean reitin pois täältä kanssa. Kiitos. Ei näy. No, pakko kai mennä sitten vaan sekoilemaan. Voisi tehdä semmosen peli, missä niinku tavarat niinku säilyis, niinku, vaikka sä otat loadista taempaa. Se peli niinku perustus siihen, että sä savettelet niinku oikeisiin kohtiin ja saat loadata niitä, niin silleen pystyy. Se on se gimmickki siinä pelissä. Ja se sun pelaajahahmon tiedot vaikka niinku säilyy, että sä voit vaikka puhua jollekin henkilöille ja jotain tulevista asioista ja tälleen näin. Älä mene sinne! Siellä on granaatinheitin kentauri. Se on se pelin nimi. Se on sen pelin nimi. Älä mene sinne. Siellä on granaatinheitin kentauri. Tehdään tonne ylöspäin silleen kätevästi. Sieltä vaan. Koko ajan pitää olla somettamassa. No niin.
Että alkaa niinku aina mitä myöhempi tulee, niin sitä... Hetkinen. Tästä ei päästä tonne. Täytyy varmaan könyytä tätä pitkin taas vai? Oota sitten. Päässään tuosta tassua pitkin. Tassua pitkin? Niinku sitä tassusta jotenkin. En usko. Ai joo. Kokeillaan. Partaa pitkin. Kun tuossa on tuo kolo. Niin joo, oot kyllä oikeassa. Hyvä, että lähtenyt tonne. Onneksi mulla on sut kartturina. Vaikka mä välillä saatan sanoa jotain typerästi, niin kyllä mä oon oikeesti onnellinen, että sä oot mun Tuossa on reikä. Niin on. Huomasin tuossa, että tuossa on reikä. Sitä puuttuu myös parta. Nyt sitten osainen vaukko voi yleen. Päästään helvettiin täältä. Noin. Pitää tehdä tommosia muotoja, ettei pysty niinku perus astumisnappulalla astumaan sen päälle kunnolla. Se on tärkeä kivi, kun sitä hypätään tänne näin. Siksi on tehty tämmönen eri muotoinen. Noniin. Nyt päästään se Ankh-Morporkkiin. Vihdoinkin. Tadaa. Mitenkäs täältä pääs alas kätevästi? En tiedä. Varmaan pitää pitkän kaavan kautta varmaan vaan. Katopas, jos sä siitä menet vaan oikealle. Niin just niin tuolta vaan selkää pitkin alas. Niin. Eiku, no joo. Vai? No, pääs kätevästi alas. Joo. Siis vaan oikealle menet siitä. Ai suoraan tästä? Noin. Joo, ne pääsee perille asti. No yhden ylemmäs ja oikealle. Tästä näin oikealle. Noin. Pääseekö tuonne ihan päälle? Ei. Se olisi voinut lähteä liusumaan siitäkin. Melkein osuu oikein. Ei taas tästä kohta. Onnistuu. Tässä pitäisi olla vähän korkeammaltakin pystyä tiputtautumaan kyllä. Noin. Tässä on laskuvarja. Fall damage. Niin kuin jossain Just Causessa vai? Niin, vaikka niinku siinä. Siinäkö tulee aina laskuvarjo, kun hyppää tarpeeksi korkealta, niin... Ei tuu, automaattisesti ei tuu. Mutta nappia painamalla. Niin. Se on kyllä hyvä systeemi. Tai sitten voi vaan vetää niinku sillä vetosysteemillä itsensä maahan. Niin kuin et sä tarpeeksi lähellä maata, niin sitten sä vaan käytät sitä, niin... Niin. Niin käy mitään. Se on kyllä hyvä systeemi. Se toimii kyllä jotenkin loogisesti. Lisää vaan vauhtia Niin. ottaen. Jos vaikka siis jonkun laatan päällä hyppäysti ennen maata, niin... Niin. Niin, ei tapahdu mitään. Tai tapahtuu, joo. Oho. Pelottava paikka. Täällä ne on ne patsaat. Kaikennäköisiä aarteita. Tää oikeesti vähän pelottaa muuta paikka, kun veden alla jotain isoja juttuja. Miksi sä tästä? No, kun Mitä sä teet? mua pelottaa niin paljon. Pysähtyä siihen ottamaan sitä. Niin. Painat sitä Xää vaan Paina pohjassa. sitä kuule pohjassa äsken, mutta se vaan ui sitä ohi tässä. Sä uistaa ohi, kun painat sitä Xää pohjassa. Aika jännä paikka kyllä. On. Swinskin sisällä tämmönen. 2 isoa patsasta vaan veden alla. Mutta en tiedä, onko ne aina ollut veden alla. Niin, tehty sinne veden alle, olisi aika hyvä. Niin, se olisi kyllä siistiä. Utsin panoksia oli noin. Missäkään täällä on niinku se, mitä oikeasti on tultu hakemaan tätä. Eli utsi. Niin. Svinskien keskellä löytyy Utsi. Ehkä se oli vaan minun piti kiivetä tuonne, no ehkä se oli sun paikka.
Näyttäpäs pinta olevan aika kaukana. No, mä käyn ottamassa skyyr. Käpäs ottais kyllä. Siellä on myös leipää salat. Ai mun blokkarit. Ai mun lonkka. Lonkka. Kas lonkka. Lukka. Mutta nää päämääräyhteyden tunteet olisi helpottanut nyt täällä näin, mutta mä en niinku tiedä yhtään, missä minun pitää mennä täällä. Vetikö sen vivun? Tossa on vipu. Lasket sen veden. Mitä? Lasket sen veden. Niin ekaksi. Mutta mistä? Tuolla ylhäällä oli joku paikka, mutta... Ylhäällä sen pakko olla. Tai ei sen pakko olla, mutta voi olla. Siellä oli joku paikka, mutta sen ei päässyt. Mm-hmm. Perus. Tai mä en ainakaan vielä päässyt. Tiedä mitä se pääsis. Tuolla on tommonen, mutta sinne ei pysty hyppäämään. Mm-hmm. Tuolla jotain. On toi ovi. Täällä on joku ovi kanssa. Onko tuolla vipuki? No nyt. No nyt. Oho. Joha löytyy. Ihan virtauksen kautta tuli tämmöiseen paikkaan.
Mm-hmm. Mikäs tästä sitten? Tuonneko? En tiedä. Riittääkö ponkkari? Ehkä se riittää. Ponnistusvoima. Kyllä mä uskoisin, että se riittää. Joo. Kyllä se vaan riittää. Mm. Sikähän se oikein oli se vipu. Jommankumman niinku polvella tai silleen. Mm. Mun pitää hypätä tuonne noin. Mm-hmm. Tossa se näyttäis oleva. Missä? Vaiko? Ei oo. Lion of Zion. Siitä alas. Tästä alas vai? Kato. Takas. Ei. Tästä kalas. Ehkä. Joo. Oho. No. Ehkä olisi voinut ottaa tälleenkin alas. Niin jos. Vähän ois voinut. Niin. Sano ovi. Hmm. Joku on tiputtanut tänne magnumin patisen. Noniin. Olisi hyvä, kun sitten vielä... Ui. Uus.
pitänyt vielä kiertää tuota niin takaisin tonne Svinskin naaman kautta tänne näin, että olisi ottaa tän sitten tähän näin tuohon viereen. Niin. Olisi ollut aika hyvä. Se olisi ollut ihan oikein. Niin mä oon ainakin sen tehnyt. I still got a pain in my brain from you. And it's telling me funny ideas, man. Like, shit you to hell. Taas mä oon pois. I still got a haircut, okay? Where's your hair? Saako siitä jotain? Anna nyt. Ei sano mitään. Hirveesti sarkkofaagea. Lisää muumioita. Mummioita. Täällä se on se viimeinen skioni sitten varmaan. Yes. Sanctuary of Skion. Se oli siinä. Vähän vilkutetaan. Nyt tulee videota vai? Tulee välivideo. Tää on aika siisti välivideo. Mä vielä muistan tän vähän hämärästi. You just pulled the tough end of a wishbone. Howdy. Afternoon. Afternoon. Left Larson sucking wind then, eh? If that is the phrase. Well, your little vacation riot's over now. Time to give back what you've hijacked off me. Let's try the lunchbox. Well, kill her! Hey! You morons! Let's go. Wow. Mhm. Oho. Wow. Onko ne ihan niin korkealle odottaa? What the heck was that? What? That away. Probably just a fish. That'd be some fish, kid. Man, you have got to learn to chill. I'm going back inside. You coming? Harakehan poikki. Steady. Here she goes. We ready yet? Siitäpä.
taas nää kauhuäänet. Viemäriääniä. Tsekkas tää. Ei pyssyköitä. Ei oo. Ei pyssykään pyssykää. Kää. Hieno vene. On. Umpipuut. Kyllä tässä nyt pitää mennä. Varmaan tänne. Ja nyt ei olekaan varmaan vihollisena paljon muuta kuin noita ihmisiä. Mun mielestä tässä näin. Kun noin, jotka tässä nyt on. Mutta jokainen ihminen tässä pelissä tavallaan, mikä on ollut ihmisvihollinen, niin se on ollut silleen niin merkityksellinen tähän mennessä. Niin. Että ne ei ollut sellaisia niin kasvottomia. Nyt me tapettiin se ensimmäinen ihmisvihollinen. Missäs me nyt ollaan sitten? Me ollaan jossain Atlantiksen luona varmaan. Mutta mikä tämän paikan nimi oli? Tänne. Joo. Natlas Mines. Mitäs Valktruu sanoi? Sanoiko, että ollaan lopussa? Tämä ja 2 paikkaa vielä. Okei. Okay. Mä luotan siihen, että pelintekijät on alkanut kyllästymään tässä vaiheessa tekemiseen ja nää on aika lyhkäisiä. Niin. Toivottavasti. Että ne on tullut vähän kiire viimeistellä. Kyllä tässä pitää mennä. Tuonne ylös vai? Tuolla näkyy jotain. Eikä tänne pääsee. Ne alkaa pääse kiipeämään. Muistaakseni nuo pommit tuolla pohjassa piti räjäyttää jotenkin. Tuollaiset tynnyrit tuolla pohjassa. Okei. Tuonne toiselle puolelle pitäisi päästä. Kai. Tuonne noin, mutta miten? Onko tuolla moottorivenettä liikuttaa? Vai pitäisikö tänne vesiputouksen taakse mennä? Varmaan. Vipu siellä ainakin. Siellä näkyy toinen. Pitääkö sitä yli hypätä vai mitä pitää tehdä? Pitääkö mun käydä tästä toista vipua, että tänne pääsee sitä? Miksi vaan voinut suorat tosta viusta vähennetään, niin pääsee tuonne ylös? Toi on myös annettu tuolta ylhäältä. Toisaalta se toi äskeinen ovi, mikä tuolla aukesi tuolla alhaalla, niin se oli vähän niinku piilotettu semmosen laatikon taakse. Niin saatettiin se vähän niinku putsleaa. Miksi tässä on niinku yhtään shakkiputseleja tai mitään salakirjoitus? Salakirjoitusputseleja on yksi tavallaan niiden vipujen avulla. Tai yhtään shakkiputseleja edes ollut.
pelikohta ohi. No niin, sä olit oikeassa, sä aukesi toi ovi tuolta ylhäällä. Yhtään Tomb Raider, tässä kai. Sun pitää jostain ees taas väätää vipuja. Mutta kuitenkaan tää ei ole ehkä kaikista pahin semmonen ees taas juoksentelupeli kuitenkaan. No ei varmasti oo, Musta joku Resident Evil on ehkä vielä pahempi. Kaikki ees taas juoksentelu ja vipu ei oo vääntelyä liikaa. Mutta kun on pakko kaikki epäipä mitenkin. Minkälainen se peli on? Toisaalta sitä varmaan suunnittelisin peliä, niin jos ees taas juoksentelu ja vipujen vetämistä. Mä en tekis semmoista kyllä. Se teki sit semmosen, missä vaan ammutaan ja mennään eteenpäin. Eikä mitään turhaa vipuja Niin. vääntelyä ja ees taas juoksentelua. Niin. Sinne. Tai siis niin. No hypätty. Ei, tänne ei. Talensitko siihen viereen varmaan? Mä en tiedä. Mä enää muista mitä tapahtui 5 sekuntia sitten. Ilmeisesti joo. Hyvä. Toi on paikka. Mitä luulet? Saankohan mä aseet tässä ennen kuin alkaa tulee vihollisia tai jotain? Saa. Mä juoksee karkuun jotain varmaankin. Se olisi kyllä tosi rasittava. Niin ois. Mitäs nää on? Varmaan mun täytyy käyttää näihin jotain sitten. No. No, okei. Mm. Sitten toi laskeutuu toi juttu tai jotain. Niin. Tuonne koppiin mun on päästävä ilmeisesti. Jep. Niillä katoilla ei ole mitään. Tää sen takia aika eksoottinen paikka, tämmöisiä nykyaikaisia juttuja täällä. Niin. Kaivosmesta. Niin. Ihan outoa. Ei olekaan niinku vaan tai Ancient Aliens meininkiä. Ja muinaiset avaruusoleudot, ei ku... Ancient Ancients. Muinaiset. Tossa olisi joku tommonen. Se varmaan pitää saada käyntiin, niin se tulisi tuolta. Suklaapatukka. Mä en pysty ojentaa itteeni ja ottaa sitä tosta noin. Mun täytyy löytää joku systeemi, millä mä saan tuon liukuhihnan toimimaan. Ja sitten sen kautta niinku saan se Herran Jumala, mitä tapahtuu. Sitten pitää... Eikö nyt pääse mennä itekään? Ei. Pitää saada poimimaan toi liukuhihna. Sitäkään se sais päälle. Varmaan jos tää on hullun kaukaa vettyä sitä vivusta, niin se lähtee päälle. Tossakin olisi joku ovi. Tosta ei voi hypätä yli. Aha. Okei.
Siinä se meni taas. Niin. Siinä se kuljeskelee toi kivi. Pyöriskelee ympäri se. Se ei ollutkaan sama kivi. Höh, pettymys. Onko tässä niinku tarkoituksena kerätä ennen tuota toista palloa tuonne jonnekin? Tai kiveä siis. En tiedä, olisiko. Se oli aika brutaalia. Se oli aika brutaalia. Ehkä voisin kokeilla. Et voi. Joo. Katsotaan näkyisikö siellä päässä, että siellä olisi jotain. Joo. Joku siinä on. Pääsee sitä niinku, näyttää jotenkin liian matalalta. Ei, kyllä sitä pääsee. Pääseekö? Joo. Mä tiedän. Koska Sulla on sisäinen kartta. niin. Mä tiedän. Sisäinen karttani osoittaa tuonne. Miten ihmeessä sinne mukaan pitäisi pystyä ehtimään? Pitää kun vain juosta ja hyppiä. No siis tässähän se on mennyt jo se mahdollisuus. Onko mukaan? Se toinen kivi on jo tullut. Miten? Se lähtee vasta kun triggeröityy vasta kun mä menen tänne. Siis se ensimmäinen kivi on mennyt jo. Onko se veljevaksi eka kivi on mennyt? No mä luulen, että sillä on. No ei sillä on. Suklaapatukka. Jee, ensimmäinen suklaapatukka. Mä luulen, että ne mun kamat löytyy varmaan sieltä ylhäältä. Ja sitten pitää taistella. Kaikkia niitä ihmisiä vastaan. Uskalla kaikki ihmisiä. Oh. Joo, hyvä. Mä ajattelin, että jos mä olisin voinut juosta ennen niitä jonnekin. Taas. Mun täytyy taas ehtiä ne sitten. Se on ihan mahdoton tehtävä. Mut sä teet sen. Joten. No problem. Mä en tajua, miten mä pystyn tuohon. Aivan uskomaton. Tosta vaan. Mä jossain Zen-tilassa. Niin. Zenitä nyt vielä tuonkin tuohon. Pitäisikö mun juosta tästä vaan tuonne? Ei siellä ole mitään tuossa oikealla. Hoplaa, hoplaa. Se olisi hyvä, jos olisi tullut niinku tänne sitten. Niin. Lähtenyt kääntynyt tossa sitten. Tuleeko täältä vielä lisää? Tuo toinen. Niin tuo kivi tuli sieltä. Aukeakohan toi ovi, kun menee tänne. Ei kun niin tuota yläkautta pääs pois täältä. Niin just. No niin, ensimmäinen selvitetty. Olisikohan siinä toissakin, jos mä olisin juossut vaan sinne ovelle, niin se ovi auennut. En tiedä. Täällä oli se liukuhihna, että jos mä olisin vaan juossut päähän. No voi harmin paikka. Jos se aukeaa sen jälkeen, kun mä oon laittanut se ensimmäisen patruunan sinne.
Voi olla. Renkaita. Hetkinen. Tuossa on 2 jotain noita käytäviä. Tuossa on 2 noita jotain käytäviä. Ai joo. Jaha. Siisti. Niin mitä 2 käytävää sä näet? Tuossa nyt oikealla on. Kummasta sä tulit? Tulinko mä tuolta vai? Sieltä sä varmaan tulit. Entäs se toinen tulee vasemmalla? Tuo vai? Häh? Tämä käytävä vai? Ei. Oikealle. Siinä. Missä sä näet käytävää? No tuossa noin mikä menee tuonne seinän sisään. Tuoko? Niin. Onpas muuten onkin. Vai tulinko mä täältä? Vai onko kumpikin totta? Eikö tämä sinne takaisin? Tää on se, mitä vie takaisin varmaan. Joo. Taas. Se toinen on sitten Minne pitää mennä? toi mikä tuo tuonne jostain toista kautta. Vai pitääkö mun laskea tuo, että mä voin kiivetä sen päälle ja hypätä sitten tuonne? En tiedä. Jotenkin se kuulostaisi ehkä niinku jotenkin loogisemmalta. Joo, niin se varmaan on. Mennäpä settiin lisää hökötyksiä. Eikö sitä voi liikuttaa? Joo. Mitähän tää avulla oikein voisi tehdä? Voi tuonne katolle. Väärä nappi. Tää on kyllä Okei. yllättävää. Mä luulen, että sen Talo rakennuksen läpi. sisälle. Niin. Sen sijaan me päädyttiinkin tämmösen paikkaan, jossa on vipu. Aha. Niin nyt pääsee tuonne noin, joo. Tuo oli ihan järkevä juttu. Pitäisikö mun työntää, tai pitäisikö mun nyt toisenkin paikan katolle? Ei se mene sinne. Ellei sitä saa yhtä eteenpäin työnnettä. Niin, tän päällekkäin varmaan vastaa. Nyt tän päälle pystyy muutenkin kiipeämään. Mm. Pääseekö täältä minnekään? Vitsit. Tuo oli kyllä aika pettymys. Mä luulen, että me oltais nähty tuon rakennus sisäpuolelta. Noin. Mistä luulisi on liian iso homma tehdä sellainen niin rakennuksen sisäpuoli. Mm. Sen sijaan, että tekee näitä möykkytekstuureita vaan tänne. Niin. Toisaalta niillä on ollut jo aika paljon hommaa tässä. Että... Joo, justiin. Mitä ihmettä täällä nyt? Täytyy varmaan kieltä vaan täällä mennä. Nokia. Antti.
Eikö nyt oikeesti luvan tämmönen? Eikö tota voi varmaan vetää, kun tuon erinäköinen, kato. Hyvä, että en vaan ollut, että ei tällä ollut mitään muuta kuin Magnumin panoksia vähän se. Vaan ollut kauhea kohtalo. Miksi sä teet tän mulle Tomb Raider? Miksi sä pistät mut vetämään näitä ihmeen laatikoita tältä hulluna pois? Antaisit mun vaan edetä. Oi. Mä haistan sen lopun. Mä haluan, että ne 2 viimeistä paikkaa vaan jotain loppuvastusjuttuja. Ihan hirveän pitkiä. Niin, jotain hulluja sokkeloita. Siis toi on. Niin toi oli siellä se on. Okei. Tää. Harhailen samoissa umpikuissa, minkä niistä valitsen. Olen pudonnut sokkeloon. Ja se näyttää joka puolelta samalle. Yritän olla systemaattinen. Toimia loogisesti. Olen täysin pihalla. Ja aika loppuu. No niin, siinä se on. Ain't nothing personal. Ei mitään persoonallista. Ei mitään persoonallista. Kärjistit Nothing vaan. personal. Tähän mun pitäis niinku nyt tehdä, kun mulla ei mitään pössyjä. Mennä tänne piiloon. Päätä tuonne laavaa ja kuolla. Näin. Jep. Onko tänne tarkoitus tulla vielä? Varmaan tänään. Ain't nothing personal. Niin pakkohan tänne tuli. Niin. On ne siellä laavakuoppia, nyt tässä pitäisi niinku mennä. Tuolla toi vipu. Kai mun täytyy jotain... Ain't nothing personal. Mä veikkaisin, että mä tuon niinku sun vasemmalla nyt. Tuolla toi reikä vaan. Joo. Tuolla olisi niinku tommonen, tässä tommonen reitti tavallaan näyttäisi tulevan. Täällä oikeesti. Siitä on kyse. Tuosta alas. Puolet kyllä edestä. Ain't nothing personal. Ain't nothing personal. Se mikko seisoo ihan.
Mikäs tästä sitten? Niihin tummille kiville. Vai liukuuko se niistä alas? Ei, nothing personal. Tonne varmaan pitää Nothing mennä. personal. Pitäisikö huutaa seuraavaksi pois tuolta? Väärä kohta. Varmaan tuohon tummille kiville jo pitää mennä. Ei näytä tosta liukua. Ain't nothing personal. Mä en edes muistanut, että tässä on tämmönen kohta, että pitäisi mennä laavaan täällä. Ei yhtään muistanut En tässä. yhtään muistanut tota kohtaa. Ei kuin mitään Ain't nothing muistikuvaa. personal. Muistan tän kohan, mutta mä en muista, että tässä ei ollut aseita, koska silloin kakarana varmasti oli jotkut asekoodit heti. Heti kun menetti aseensa, niin no, asekoodia vaan hulluna. Silloin ei ollut niin tyhmä kuin nykyään. Mm. Jep. Se liukuu se niistä. Mut se on vähän tässä... Pystyykö tästä tiputtautumaan tonne alas? Ei pysty ja tarttumaan noihin alempiin. Ain't nothing personal. No joo, aikaisemmin onnistunut, mutta en mä sano, että se mahdoton täys. En mä näe mitään muutakaan reittiä tässä oikein. Se näyttää sitä